Mitä sinä tarvitset? Maitoa, juustoa, margariinia ja tietysti hyvää suomalaista leipää. Maito ja voi ovat täällä. Minä haluan sitä terveellistä margariinia. Mitä margariinia? Minä ostan aina voita. Sitä Floraa. Kuinka paljon maitoa? 1 litra riittää. Ja sitten vielä pieni pala juustoa ja 0,5 litraa tavallista jogurttia. Mitä tämä maksaa? Tuossa on hinta. 5 markkaa 90 penniä. Minäkin otan jogurttia. 2 litraa halpaa, makeaa, epäterveellistä mansikkajogurttia. Noin paljon makeaa jogurttia. Sinä olet kamala. Miten niin kamala? Minä olen iso mies enkä minä käy joka päivä kaupassa. Kai sinä ostat myös jotain muuta kuin jogurttia. Tietysti. Makkaraa ja olutta ja jotain hyvää. Vaikka vähän suklaata. Niin ja varmuuden vuoksi kahvia. Ja sokeria. Ai niin. Suolakin on melkein lopussa. Minä tarvitsen myös suolaa. Sinä haluat tietysti tätä terveellistä suolaa. Tietysti. Ja sitten minä tarvitsen vielä 2 tomaattia. Ne ovat tuolla. Nuo maksavat liian paljon. No, minä otan 2 isoa omenaa. Nämä ovat vain 5 markkaa kilo. Nyt minä en tarvitse enää mitään muuta. En minäkään. Hei, miten me oikein tiedämme, mikä on minun ja mikä on sinun? No, se on aivan helppoa. Kaikki terveellinen on sinun ja kaikki epäterveellinen minun.